Pieni noki poika vaan, uunin piippuun katoaa. Yhä ylös yrittää, katolle hän kipeää. Morjesta päivää, tervetuloa Nuohousnurkan pariin. Mä olen Jouko Lehtimäki Nuohouspalvelun Lehtimäeltä ja mun vieressä on hyvä ystäväni Joni. Kyllä, terve. Sotkasiira Joni Nokisotka-yhtiöstä. Hyvää päivää kaikille. Päivää. Ja meillä on sitten tällä kertaa vähän tämmönen erilainen jakso taas. Eli meillä on täällä vieras haastateltavana ja lähdetään niin yksinkertaisesti liikkeelle, että kuka sä olet? Joo, morjes. Eli nimi on Lehtimää Sami ja Sami Nuohouspalvelusta. Tervetuloa. Tervetuloa. Mukava saada. Kiitos. Mukavaa, että kutsuitte. No niin. Kyllä. Tää on hyvä lähtökohta siitä jo. Se on erittäin hyvä. Tavallaan niin kaikilla on yhtenäinen fiilis siitä, että just näin. Mielestäni jotain älykästä sanoa, mutta sitten huomasit väärä henkilö. Huomasit, että aivot löikin lukkoon ja se ei tullutkaan. Yhteinen päämäärä tai tämmönen. Se oli varmaan. Yhteinen näkemys. Just näin. Kyllä. No mua nyt varmaan ja vähän kaikkia muitakin kiinnostaisi, että miten ja miksi sinusta on tullut nuohooja? No kai se juurisyy on siinä, että isä ja 2 setää on nuohoojia ja sitä kautta on kesätöissä ollut tosi paljon nuohousalalla. Opiskelin tuossa muuta alaa ja opiskelut ei kiinnostanut, niin sitten se pääsyy, miksi olen nyt tässä, löytyy tuosta vastapäätä, eli Joni. Mä lopetin koulun ja tulin siitä. Minkä ikäisenä, mitä puhutaan Niko? 2007 vuonna, että minkä ikäinen. Okei, mä ajattelin, että ei niinku ala-asteella ollut semmoista, että sä silloin, nyt mä lopetan kouluja. En lopettanut siinä vaiheessa, kyllä oltiin niinku Tampereen teknisen yliopistossa. No niin, okei. Sieltä lopetin, totesin, että ei ole mun paikka kuitenkaan sitten. Ja kirjoitusten jälkeen lukiossa ja totesin, että 2 viikkoa tekemättä mitään on liikaa. Eli koulun lopettamisen jälkeen en todellakaan jää laakereilleni, vaan sanoin isälle ihan suoraan, että pistä pari lappua lisää, että mä tuun nyt mukaan, että katsotaan mihin tää lähtee tästä. Ja siinä sitten kun Joni eli menit isälle duuniin. Ja... Kyllä, käytännössä. Joo. Ja Joni oli sitten jo vuoden verran ollut Nokipojilla töissä, tai silloisessa, sehän oli Yhtymä-Lehtimäki. Silloin se oli vielä Yhtymä-Lehtimäki, kyllä. Ja tämä on tapahtunut siis 2007. Joo. Joni on 2007 alkuvuodesta mennyt oppisopimukselle ja mä tulin sitten joulukuun 17. päivä 2007. Oppisopimus kirjoitettiin silloin, että marraskuun alussa mä lopetin koulun. Et sit mä olin kuukauden verran, mä olin siinä niin sanotusti vaan mukana. Eli sä sanoit, että Joni on tavallaan syyllinen tähän, että sä kyllä. Ainakin jossain määrin. Niin, miten te tunnette, oletko se tuntenut Joni aikaisemmin vai? Ollaan. Me ollaan lukiossa jo opittu tuntemaan toisemme ja siitä tähän päivään ja toivottavasti tästä eteenpäinkin kuljettu sitten samaan suuntaan. Kyllä. Ja siinä sitten loistavaa. Tosiaan kun mä olin vaan mukana, niin Joni rupesi sitä, että kysypäs pojilta, että mites oppisopimus, ja sitä lähdettiin siitä sitten jalostamaan, ja tosiaan joulukuun 17. päivä vuonna 2007 niin allekirjoitettiin oppisopimus. Ja sillä tiellä ollaan sitten edelleen. Niin, siitä on lähdetty kehittymään. Meidän on sanonut ihan samattavaa, että just näin olla. Joo. Niin on lähdetty kehittymään ja kehitytään varmaan edelleen. Kyllä. Koska ei olla valmiita. Ei kyllä, koko ajan voi kehittyä kyllä tälläkin alalla. Että... Joo. Mä olen kanssa aina onnellinen, jos oppii tai kokee jotain uutta. Silloin on sellainen fiilis, että jumaleissa nyt oli hyvä päivä herätä, että taas oppii jotain uutta. Kyllä. Se on nuohojan työssäkin, koska ei saa tulla valmiiksi, koska aina on kehitettävää. Kyllä. Eli 2007 olet aloittanut isäsi firmassa, mutta sulla on nykyään sitten oma firma. Kuinka kauan sulla on nyt sitten oma firma ollut? Se on ollut sitten vuodesta 2021
lokakuusta. Että silloin, 1,5 vuotta. Niin, 1,5 vuotta suurin piirtein. Niin, että sitä rohkeutta lähtee itsekseen omilleen, niin sitä kerättiin pitkään ja hartaasti, mutta kyllä sit kun se rohkeus löytyi, niin nyt on niinku kehityksen seuraavalla asteella, niin nyt ollaan niinku vastataan itse itsestään. Kyllä. Oletko ollut tyytyväinen valinta? Kyllä, olen ollut. Monta kertaa on tullut mieleen se, että miksei aikaisemmin, kun sitä kerran on suunnitellut aikaisemminkin. Mutta vaatii hirveästi rohkeutta lähteä yrittäjäksi. Se on niinku kyllä. Iso hatunnosto. Kyllä se vaatii, työntekijänä on niin helppo olla, mutta sitten kuitenkin niinku, siinä on tiettyjä asioita, yrittäjän se vastuu mitä yrittäjänä sitten taas niinku, on erilaisesti kuin työntekijänä. Ja sä vastaat niinku ihan 100% kyllä, silloin. kaiken minkä teet, niin teet itsellesi. Juuri näin. Juuri näin. Pitää paikkansa. Se on just näin. Sä oot tosiaan niinku, isäfirmassa ollut, tai siinä on isä ja veljet kyllä. mukana, eli sun setiä. Kyllä mennään. Ja, kyllä. Töissä, mutta siis se, että sä et ihan lapsesta asti nähnyt niinku nuohusta ja tavallaan kasvanut siihen. Kyllä, käytännössä. Eikö se ollut lapsena semmoinen, että sä haluat siihen? Ei, mulla ei siis vielä voisi sanoa, että vuonna 2006, jos joku olisi kysynyt, että tuleeko susta nuohoa, ja mä olisin vastannut, että ei todellakaan muuten tule. Mutta se ei. Koskaan ei pidä sanoa, ei koskaan. Ei, just näin, että ei, koskaan ei saa sanoa, että ei koskaan, koska niin voi kuitenkin käydä. Joo. Mutta sillä lailla, että olen kyllä löytänyt oman alani, että tykkään työstäni. No niin, silloinhan se on, niinku, se on tärkeää, että viihtyy siinä työssä, mitä tekee. Ja näin tässä, kun itteetäni miettii ja Joukoa miettii, ja nyt kun Sami sanoi sen tuossa ääneen, niin kyllähän mä melkein voi meidän kaikkien 3 puolesta sanoa sen, että me ollaan kaikki sillä alalla, millä meidän varmaan vähän niin kuin kuuluu olla. Että kaikki tykätään työstämme ja tykätään kouluttautua ja pitää sitä koulutusta yllä. Ja Nimenomaan, just näin. Sori, että mä hiukan puhun päällä, mutta mä annan sulle nyt kohta puheenvuoro. Mutta se varmaan niinku, näkyy kaikkien työssä, että me ei olla niinku leipäännytty siihen, että tavallaan että tehdään niinku, sitä niinku, tavallaan, niinku, ei varmaan kellään sellainen fiilis aamulla, että voi vitsi, että taas tänään niinku, nuohomaan ja niitä ihmisiä ja piippuja ja tulisteita, että kyllä niitä on jo lähty. Ei ole kyllä semmoista oloa, ei ole tämän 15 vuoden aikana ollut. Niitä aamuja on ollut kyllä, kun haluaisi nukkua pidempään, mutta niitä aamuja, että harmittaa se työ, ei ollut yhtään. Ei tule mieleen yhtään, että olisi harmittanut se työ. Että aina on mielellään lähtenyt töihin. Niin, töihin lähteminen harmittaa välillä, mutta itse työ ei harmita. Juuri näin. Töihin lähteminen, mutta ei työ. Joo, kyllähän se välillä sitä mielellään nukkuisi viikollakin. Aamulla pitkään vaan, mutta ei kyllä sitä sitten vaan ja sitten yleensä aina itsellä on näin, kun vaan ovesta lähtee ja tietää, että kohta taas on ihmisten piiput ja tulisia puhtaana ja niillä turvallista niitä käyttää, niin kyllä sitä vaan hyvä fiilis tulee ja sitten sinne työmaalle vaan menee niin kuin mielellään ja asiakkaat on kumminkin pitkälti mukavia ja heidän kanssaan vähän kanssa vaihdettua päivän kuulumisia ja sun muita, niin mikäs se? Mun mielestä tää on mukavaa hommaa kyllä. On ja sitten se, että niinku, tulisijathan on vuodesta toiseen samanlaisia, mutta ne asiakkaat tekee niistä tulisijoista ja siitä asiakaskohtaamisesta joka vuosi erilaisia. Kyllä. Niin se on mun mielestäni se hieno puoli tässä työssä, että ne asiakaskohtaamiset on joka vuosi erilaisia. Kyllä. Se on totta, se on juuri näin. Nuohojen työ tavallaan semmoista, siis mitä suurimmissa määrin se on asiakaspalvelu, mutta myös jonkin verran siis myös tämmöistä, niin kun tavata ihmisiä ja asiakkaita. Ja joskus asiakkaat haluaa niin jutella ja puhella niin tavallaan, niin ei välttämättä ole juttu seuraa, tai sitten se, että on vaan sellainen hetki, kun nuohoja tulee, niin haluaa puhella ja jutella. Ja tämä on ainakin itselle sellainen juttu, mistä mä dikkaan ihan mielettömästi, että tavallaan ne ihmisten kohtaamiset. Kyllä. Sen lisäksi, että me nuohotaan, mutta siis myös ne ihmisten kohtaamiset ja asiakaskohtaamiset. Mulla oli just tässä Männäviikolla asiakas nuohoustyössä ei mennyt hirveän kauan, mutta sitten asioita jutellessa ja kuunnellessa asiakasta ja tälleen, niin siinä meni pitkä tovi.
Joni tietää tämän, että mulla on käynyt kyllä monesti samanlaisesti, että itse työ ei kestä kauaa, mutta se kaikki muu kestääkin sitten. Joo, mutta kestäähän ne joskus mullakin, että Joo, tiedän, että sä oot ihan yhtä hyvä tässä. Kyllä. Et just meinasin sanoakin tätä, että itse kun on ollut ihan lapsesta pitäen todella sosiaalinen ihminen, niin kyllähän tämä niin kuin siinäkin mielessä just sopii mulle tämä työ, että mä tykkään ihmisten kanssa olla vuorovaikutuksessa ja käydä heidän kanssa keskustelua ja kumminkin sitten huomaa sen juuri niin kuin Joukokin äsken sanoi, että välillä se niin kuin aistii ihmisistä, että heillä ei välttämättä kauheasti käy vieraita ja näin, että sitten kun se nuohoja sen kerran vuodessa käy, niin sehän on heillekin niin kuin iso asia, että se tulee ja he tietää, että se on semmoinen tyyppi, kenen kanssa voi joskus jopa vähän raskaammistakin aiheista keskustella ja purkaa sydäntään ja niin edelleen. Ja mehän kuunnellaan kiltisti ja kommentoidaan ja yritetään auttaa niin kuin silläkin saralla. Tässä toimitaan vähän niin kuin psykiatrinakin välillä. Mutta joo, vähän niin kuin kyllä on saman huomannut itsekin, että varsinkin maaseudulla syrjemmäisissä paikoissa, niin siellä vanhempia ihmisiä voi olla, että nuohoja on sen viikon kohokohta. Ei välttämättä käy paljon ketään muu. Kyllä. Kun se nuohoja tulee, niin myöskin sitä tarinaa riittää sitten. Ja mä oon ajatellut asiaa, että kyllä sen verran pitää ottaa sitä aikaa, että on aikaa sitten asiakkaalle kuunnella myös niitä. Et loputtominhan ei voi, mutta joo, tai hienosti sen verran täytyy olla, että hetki keretään juomaan vaikka kuppi kahvia ja juttelemaan vähän. Et niin kiire ei mun mielestäni saa olla. Kyllä. No arvokkaita hetkiä ja ihmiselämässä kuitenkin niin lyhkäisiä, että jos ei ole 10-15 minuuttia aikaa, niin silloin on kyllä väärällä alalla. Että kyllä, melkein voisin kyllä yhtyä tähän ajatukseen. Mä olen sitä mieltä. Ja tosiaan tämmöisissä tilanteissa mulla on monta kertaa itsellä tulee itselle valtava hyvä fiilis. Että tuntuu hyvälle, että on saanut jutella asiakkaan kanssa. Ja joskus ne tosiaan avautuu aika, niin kuin sanot, aika syvällisestä jutusta. Ja tälleen, niin se tuntuu tosi hyvälle. Kyllä. Ja antaa molemmin puoli. Mä olen sanonut monella asiakkaalla, kun ne kysyy, että kerkeetkö juomaan kahvia, onko nyt kiire. Niin kiire ei voi olla koskaan, ettei kerkeä sitä kupillista kahvia juomaan. Mutta joskus vatsaa sitä mieltä, ettei kestä. No vatsa voi joskus olla, mutta se niin kiire ei voi olla, ettei kerkeä sitä kupillista kahvia juomaan. Siinä kuitenkin kahvipöydässä keskustellaan ammatillisia asioita ja siinä keskustellaan niitä henkilökohtaisiakin asioita välillä. Kyllä. Se aika ei mene hukkaan, vaikka siinä juo kahvia. Se on myöskin kiva tauko itselle päivään. Joo. Mä en hirveästi käy missään huoltoasemilla kahvilla. Näin siitä saa pieniä taukoja päivään. Se on Sami juurikin näin. Kyllä, puhut asiaa. Sitten voisi vähän tietysti tiedustella, jos kuuntelijoita kiinnostaa, niin miten Sami viettää vapaa-aikaansa? Mitä sä harrastat? No, mä nyt tietysti tiedän, mitä sä harrastat, mutta kuuntelijat ei tiedä. No joo. Pitkällään kesäaikaan perhehän vie tietysti, ei voi sanoa, että vie paljon aikaa, vaan sehän on, saa olla perheen kanssa paljon. Ja kesäaikaan kalastelen paljon. Kuntosalilla nyt viime aikoina on tullut käytyä tosi paljon. Ja tällä syksy, talvi, alkukevät, niin metsästelen. Niin siinäpä se vuoden vapaa-ajat menee aika helposti. Että se perheen kanssa, no se kuntosali on ollut semmoinen perheen yhteinen harrastus. Me ollaan koko perhe paljon oltu kuntosalilla. Kotipaikassa Kiukaisissa niin on semmoinen hieno sali, että siinä voi ottaa lapsetkin mukaan. Aivan. Hyvä, että sä mainitsit tää kotipaikan Kiukainen, kun mulle tuli muuten mieleen, että ei tullut missään vaiheessa varmaan mainittu, että missä Sami niin vaikuttaa. Joo, mutta sehän olisi ollut asiakkaalle ihan mukavaa, että ne olisi ollut mun arvuuttelemaan, että mistähän päin tää Sami mahtaa olla kotoisin. Kyllä. Ei vaan hyvä juttu, että tuli mainittua. Tosiaan Sami asustelee Kiukaisissa ja asunutkin jo pitkään siellä. Eurasta muuten kotoisin, mutta on sitten. Ja perheeseen kuuluu 2 lasta, 7-vuotias poika ja 4-vuotias tytär. Joo. Ja vaimokin kuuluu kyllä perheeseen. Meisin just sanoa, että varmaan oli sitten se vaimokin siellä. Kyllä sekin on siellä. Juuri näin. Okei. Tosi hieno. Se on hieno juttu. Joo.
Loistavuutta. Kyllä. Mitäs sutta niinku nuohojana kehittyminen? Pikkulinnut on laulanut, että sä opiskelet nuohojamestariksi ja haluat kehittää itsesi nuohojana. Niin. Joo, se... Mikä sai sut lähteä nuohoja-mestarikoulutukseen? Kai siinä on se haave, että kun on ollut isällään ja niillä sedillään töissä, niin ne on niinku semmosia, kyllä ne itselle on semmosia tämän alan esikuvia. Mm-hmm. Ja jos edes murto-osan siitä tietomäärästä saisi, mitä niillä on, niin se ehkä on niinku se ehkä suurin syy, miksi halus lähteä nuohojamestaritutkintoon. Ja mehän Jonin kanssa kokeiltiin sitä jo. Silloin ei vaan ollut koulutusmateriaalia, niin se opinnot jää vähän niin kuin kesken. Niin nyt kun taas on sitä materiaalia koulutusta, niin päätit sitten lähteä yrittää uudestaan. Niin, halusin lähteä uudestaan ja se itse kehittäminen on siinä niin yksi iso motivaattori. Oikein. Hyvä juttu. Erittäin hyvä juttu, kyllä. Onko mitään deadlinea tällä hetkellä, että koska sun pitäisi noin sitten mahdollisesti saada mestarin paperit käteen? No, iso osahan riippuu tietenkin itsestä, miten niitä töitä tekee. Vielä tämän 23 vuoden aikana vai mennäänkö 24 vuoden puolelle? Sitä on vaikea sanoa. Kyllä kai haaveena olisi, että jos 23 syksyllä saisi tämän kaiken läpi. No niin, joo. Vielä en tiedä, onko tiukka aikataulu vai onnistuuko. Siis vielä huomattavasti se aika, mutta... Joo, mutta aika menee yllättävän. Se menee, joo, kyllä. Joo. Päivä kerrallaan. Ja kumminkin, kun sulla on näitä harrastuksia ja haluat viettää perheen kanssa myös aikaa, niin totta kai se sitten tarvii sitten laskea siihen se, että ei välttämättä ole siihen opiskeluun sitten kumminkaan koko ajan sitä aikaa sitten antaa. Ja toisaalta hyvä, että ei ole välttämättä ehkä semmoista pakottavaa deadlinea sitten taas, että saa sitten sillä omalla rauhallisella tahdillaan sitten suorittaa sen tutkinnon loppuun. Joo, kyllä sitä ajatustyötä siihen tutkintoon tekee lähes koko ajan, vaikkei sitä kirjallista tuotosta nyt saakkaan aikaiseksi ihan joka päivä, saa välttämättä ihan joka viikkokaan, mutta sitä ajatustyötä tekee kuitenkin. Niin kyllä mä uskon, että ne työt siellä valmistuu. Mutta... Se on juuri näin, pitää paikkansa. Kyllä. Mielestäni tuossa kun sä sanoit, että jos sais jonkun tavallaan tiedon murusenkin tai miten mahdot sanoa siitä, mitä isällä ja veljellä on nuohousalasta ja tälleen, niin ei veljellä vaan sedillä ja tälleen, niin kyllähän sulla tosi paljon on semmoista tietoa, mikä on tavallaan tämmöistä, voiko sanoa hiljaista tietoa, mikä tulee tavallaan siinä kun sä oot elänyt heidän kanssa ja nähnyt, niin oot imennyt itteesi ja tavallaan oli vaatimattomasti mun mielestä sanottu. Ehkä kai se joskus on sanottu, että vaatimattomuus kaunistaa. En tiedä kuin paljon, mutta kyllähän se pitkälti oma tietotaito perustuu myöskin siihen, että mä oon kuunnellut aikanani. Että silloin kun mä opiskelin nuohoja perustutkintoa, niin mä olin Eskon mukana. Joo. Ja eihän mä silloin paljon puhu, kun mä olen jonkun mukana. Mä kuuntelen. Joo, sä imet sitä. Niin, sieltä mä tosi paljon on oppinut. Et totta kai sit taas nuohouskursseilta on tietoa tarttuu väkisinkin mukaan ja sitten se oma kokemus, että joku homma vaan suoritetaan näin. Et se on vaan kokemuksen kautta haettu, mutta kyllähän se tieto pitkälti perustuu siihen, että on kuunnellut niitä kokeneempia. Miten teillä, miten sul Joni ja miten Sami, miten tärkeäksi te koette tavallaan nuohojien yhteisön, tai siis se, että pidätte yhteyttä nuohojiin, miten te koette, että kuinka tärkeää se on olla tekemisissä ja nuohojien kanssa ja kuunnella, mitä muut nuohojat puhuu ja tälleen? Niin. No mä muistaakseni tätä aihetta sivuuttiin Jouko sun kanssa jossain aikaisemmassa
podcastissa. Mun muistissa on, että en mä mitään muista. Eikä se mitään, ja kertaus on opintojen äiti, niin kuin aina sanotaan, mutta siis silloinkin sanoin sitä, että minä pidän ainakin henkilökohtaisesti todella tärkeänä sitä, että kun me ollaan kumminkin loppupeleissä aika pieni yhteisö, niin kuin jos koko Suomeen ammattikuntana ollaan niin kuin sillai pieni ryhmä, niin kyllä mä pidän sitä todella tärkeänä nimenomaan, että ollaan paljon, niin kuin mä olen Jouko sun kanssa ja sunkin kanssa Sami, ja kyllä soittelen välillä sun isälle Tapiolle ja välillä käy moikkaamassa myös Jaakkoa ja Eskoa just, eli näitä setiä, kenestä on ollut juttua, niin heiltä saa niin kuin vielä tänä päivänäkin, jos ruvetaan puhumaan nuohoamisesta, niin sieltä edelleen vaan kannattaa kuunnella, että sieltä saa sitä, koska heillä on kumminkin vuosikymmenien kokemus, että mullahan nyt rupeaa se 20 vuotta niin kuin läheneen pikkuhiljaa tällä niin kuin alalla, mutta kyllä mä edelleen pidän sitä tosi tärkeänä. Kyllä mä saan Samiltakin välillä vinkkejä, jos mulla on joku semmoinen juttu, että mä en nyt pärjää tämän kanssa yksin, niin no yksi esimerkki oli, että käytiin Samin kanssa tuossa syksyllä, niin käytiin Kodisoilla yhdessä paikassa, missä mä olin käynyt 2 kertaa jo yksinäni, ja mä en enää niin kuin, mä olin kaikki mun sinne hetkiset, mitä on mieleen tullut, keinot käyttänyt, niin otin Samin mukaan, niin johon saatiin niin kuin asiakastyytyväiseksi ja muurit vetämään niin kuin savut piipusta pihalle, että siellä oli niin kuin vaan veto-ongelmia, mutta sitten kun Sami tuli kaveriksi, niin hänellä olikin sitten pari semmoista kikkaa, että kokeillaan näitä, mikä ei ollut mulla tullut mieleen, niin tässä sen niin kuin näkee, että en mä olisi selvinnyt siitä, jos se mulla olisi ollut Samia kaverina, että siinä se yhteisöllisyys ainakin niin kuin näin mun kannalta tulee. Eli pidän todella tärkeänä. Kyllä. Ja no, suurin osahan tuossa Joni sanoikin jo, että kyllä pidän kanssa niin erittäin tärkeänä, että kun ollaan kerran pieni yhteisö, niin se, että kyllä meidän kannattaa pitää yhtä ja puhaltaa siihen samaan hiileen. Kyllä. Että se on myöskin se hiljaisen tiedon siirto on paljon helpompaa, kun ollaan väleissä toistemme kanssa. Ja se, että on paljon helpompi pyytää kollegalta apua, kun se on yhteistyökumppani eikä kilpailija. Nimenomaan. Juu, sitä just, että ei tässä niin kuin ajatella toisia, vaikka meilläkin kaikilla 3 tässä, kun puhutaan, jokaisella on oma yritys. Joukolla on ollut pisimpään oma yritys. Mä ja Sami ollaan vielä vähän tämmöisiä keltanokkia täällä yrittäjäsaralla, mutta kyllä tässä niin kuin enemmän kannattaa yhteistyötä ja samaa hiileen puhaltamista harrastaa kuin se, että ruvetaan täällä sitten nokan vartta katsomaan, että mitä sä tänne mun alueelle tunget, vaikka ei ole mitään alueen nuohousta enää. Että sehän on asiakkaalle nykyään se valta valita, ketä hänellä nuohoamassa käy. Kyllä. Ja kaikille riittää töitä, että sitä ei kannata täällä alalla miettiä sitten taas, että jos vaikka nyt tulisi joku uusi vaikka tähän minä asun Laitilassa, niin tulisi tähän Laitilaan tai Jouko kun on Raumalla, tulisi Raumalle uusi, niin ihan varmaan sillekin riittäisi töitä ilman, että tarvii ruveta tappelemaan niistä asiakkaista niin sanotusti. Sen takia just tämä yhteistyö on mun mielestä todella tärkeä tällä alalla. Aika hassua, että mä ajattelin ihan samat tavakko. Tavallaan ihan niin kuin omaa ääntä olisi kuunnellut. Niin, se on jännä juttu. Jokainen pystyy tähän samaistumaan, että niin kaikilla on siinä asiassa kyllä samanlaiset näkemykset, että joo. Se yhteistyö on tärkeää. Se on tärkeää, joo. Ja myös tämä niin siis se, että niin mainitsit sit paikasta, että otit Sami mukaan jossain, että sun konstit oli, niin sä olet käyttänyt ja silloin hiffannut, että mitä voisi tehdä, niin apu löytyi yhteistyökumppanista ja kollegasta. Niin nämä on tosi tärkeitä ja sitten se, että niin itse olen huomannut myös se, että aina ei välttämättä toimi näin, että niin vanhemmat nuohoijat tai se, mitkä on pidemmällä ala, että sieltä tulee apu. Totta kai tulee, mutta siis se, että myös voi tulla hyvinkin lyhyen aikaa alalla olelta, voi tulla todella hyviä tärppejä tai vinkkejä tai niin tälleen. Et tavallaan oppimista on niin molempiin suuntiin, nuoremmilta, vanhemmilta ja kaikilta sitten väliltä. Juuri näin. Joo, ja joskus niitä vinkkejä, apuja saada ihan asiakkaaltakin. Niilläkin on hyviä näkemyksiä välillä. Että kyllä. Tiettyihin juttuihin, että oleks sä kokeillut tommoista asiaa, niin se voikin olla aika kullanarvoinen vinkki ihan asiaan vihkiytymättömältäkin. Kyllä. Just näin. Juuri näin. Ja kumminkin kun asiakas on aina sen tulisijansa kanssa
pelannut niin kuin parhaimmassa tapauksessa niin kuin monta vuosikymmentä jo, niin sillähän voi olla tommosiin tulisijoihin jotain sellaisia vinkkejä, mitä itse ei ole koskaan tullut mieleenkään. Ja on tullutkin tämmöisiä vinkkejä vastaan ja olen niitä myös käyttänyt jälkeenpäin, että kyllä sieltä niin kuin asiakkaaltakin saa ihan kullanarvoisia vinkkejä kyllä. Kyllä. Pitää paikkas. No mitäs sitten Sami, jonkun verran tietysti tässä nyt on nuohoojan työtä käyty läpi, mutta jos sä saisit mainita muutaman asian, niin mikä on sun mielestä parasta kautta huonoita nuohoojan työssä? Miten jos sais mainita? Eiköhän saa sitä. Saa. Noniin. Okei, otetaan se pois sitten se jossain. Nyt se oikein miettii niin sinänsä, kun hyviä puolia. Tietysti ne asiakaskohtaamiset, ne on niin hienoja. Ja kyllä siinä on kai siinä jonkunnäköinen intohimo noihin tulisijoihin ja sen toiminnan selvittämiseen on. Että sekin hyvä puoli, että pääsee tutustumaan erilaisiin tulisijoihin. Ja itse tykkään niin myöskin siitä, että pystyy opastamaan asiakasta. Että pystyy antamaan jonkun pienen vinkin esimerkiksi palaamiseen, että kokeiles tämmöistä, nyt Noki näyttää tämmöiseltä, että kokeiles tämmöistä juttua. Joo. Ja seuraavana vuonna kun käy siellä, niin huomaa sen, että se on kokeillut sitä ja se onkin toiminut, niin kuin minä sen oletin toimivan. No, huonoja puolia nyt ehkä sanotaan, että kyllä tämä talvi on yksi huono puoli, talvi ja liukkaus katolla. Että se tämän työn vaarallisuus siinä, että katolla kun työskennellään, niin jos sattuu, niin sit sattuu yleensä pahasti. Se nyt ehkä varmaan niin kuin pahimpana huonona puolena. Että ehkä joskus myöskin huonona puolena voi ne asiakaskohtaamiset sanoa, että asiakkaan voi joskus olla huono päivä, mikä purkautuu sitten taas siihen nuohoojaan sopivana hetkenä vaan. Joo. Ne ei nyt ole kivoja, mutta sitten aikanaan isä sanoi myöskin, että opettele tunnistamaan, haukkuuko se nuohoojaa vai haukkuuko se sinua. Et silloin vaan se paha päivä ja se haukkuu sitä nuohoojaa, niin anna mennä sen toisesta korvasta sisään, toisesta ulos, että älä ota henkilökohtaisesti niitä. Mutta eihän ne kivalta silti tunnu. Ei. Mä en ole tuommoista kuullut, toi on hyvin sanottu. Haukkuuko se sinua vai haukkuuko se nuohoja? Joo, se on isä on sanonut näin. Joo, jostain kumman syystä mä olen kuullut tämän saman. Ja varmasti Mutta se on myöskin tärkeää tunnistaa sinänsä, koska joskus ihmiset haukkuu, niillä on huono päivä, niin ne haukkuu sitä nuohoojaa. Kyllä. Joo, ei ne hauku silloin sinua, vaan ne haukkuu yleisesti sitä nuohoojaa. Joo, ja näin on käynyt kyllä vuosien varrella. Kyllä. Olen kohdannut tämmöinen, että oli paha päivä ja sai kyllä ympäri korvia melkein ja seuraavana vuonna samassa paikkaan juotiin kahvit, puhuttiin tosi mukavia pitkän aikaa. Et siinä oli vaan... Sä satuit vaan huonona päivänä sinne. Kyllä. Mutta se oli tavallaan asiakkaan hyvä, että se oli joku, kenelle se voi purkaa. Niin, sitä voi ajatella kyllä näinkin. Kyllä. Ja mulla on kans käynyt vastaavia juttuja ja eräs kokemus oli sellainen, että mä olin pikkasen myöhässä aikataulusta ja meni asiakkaalle ja toki pahoittelen, että anteeksi, että on vähän myöhässä. Ja sitten se tuli ripitystä, että hän on täällä odottanut ja kuinka paljon ja kello on noin paljon ja en mä ole päässyt syömään ja mä en ole päässyt kauppaan ja mitä kaikkea siinä oli. Ja mä sanoin anteeksi, että mä olen tosi pahoillani tästä ja olisit toki voinut tietysti soittaa että voiko käydä kaupassa tai jotain tämmöistä, mutta tälle ja pahoittelin tosi paljon, että anteeksi näin ja se jatkoi se ripitys ja sitten tuli kaikennäköistä, en mä muista mitä kaikki sieltä tuli, mutta kaikennäköistä. Ja sitten mä niinku vielä, että anteeksi, että mitä muuta mä voin tehdä tässä, että nuohotanko vai haluatko sä jatkaa ja sitten hän otti joo, ei mitään, että nuoho pois ja sitten mä nuohosin ja juteltiin siinä ja työ oli lopussa, niin hän sanoi, että anteeksi, että hän sillä niin ripitti, että hänellä on ollut vähän huono päivä, hän nukkuisi vähän huonosti ja hän ei ole syönytkään ja että verensokeritkin varmaan vähän alhaalla ja kaikkea tämmöistä. Jokaisen meillä joskus tulee huonoja päiviä ja huonoja hetkiä. Ei siinä mitään. Kyllä. Se on semmoista se elämä. Mutta siinäpä ne oikeastaan ne hyvät ja huonot puolet varmaan tuli. Että se työn vaarallisuus on nyt ehkä sellainen huono puoli. Työ on todella, siinä on todella vaarallista. Kyllä. Pitää paikkansa. Mutta se hyvät puolet on sitten taas ne asiakaskontaktit ja
tietysti se oma, nyt kun on yrittäjä, niin se oma vapaus. Ja olihan se meillä työntekijänäkin kyllä, että meillä hyvin vapaasti saatiin Kyllä. töitä tehdä, että ei meidän takana ollut kukaan koskaan katsomassa. Ei ollut, ei. Mitäs sit muuta? Haluatko Sami sanoa kuulijoille vielä jotain iskemättömiä samimaisia lauseita tai... Kyllä niitä on viljelty tässä varmaan pitkin. No, niitä vähän tullut jo. Niin. Saa viljellä lisääkin. Niin. Kertoo vielä kuulijoille jotain vai lyödäänkö pillit pussiin ja lopetetaan tältä päivää. Ja aina kun kysytään, että onko kysyttävää, niin ei mitään tuu mieleen. Niin sama ilmiö tulee kyllä nytkin, että haluatko vielä sanoa jotain. Niin kyllä varmasti haluan, mutta mitään ei tuu mieleen. Just näin. Tosi hyvä, kun ne pillit on pussissa, niin sitten nyt tuli mieleen. Kyllä. Voiko se vielä laittaa se mikrofonin päälle? Just näin. Näin siinä tulee käymään helposti. Näin siinä helposti käy. Ei kai siinä mitään. Mä luulen, että se oli aika kattava paketti Lehtimäen Samista ja Samin nuohouspalvelu Kiukaisissa, että jos siellä päin on kesäasuntoja tai vakioasuntoja, niin ei muuta kuin ottakaa Samiin yhteyttä ja ympäri kunnistakin sitten tietenkin saa soitella ja kysellä, miten Samilla riittäisi sitten aikaa tulla nuohoamaan. Niin, kyllä. Se on juuri näin. Mulla on myös hyvin kiitollinen mieli ja kiitos Sami, kiitos Joni, Kiitos. kiitos kuuntelijat, kiitos kaikki. Kiitos kaikille. Kyllä. Kiitos myös munkin puolesta, että pääsin tähän vieraaksi ja kiitos. Siitäpä se. Eipä siinä mitään. Nuohousnurkka lopettelee tältä kertaa ja palataan sitten näissä tunnelmissa sitten taas seuraavan jakson merkeissä noin kuukauden päästä. Juurikin näin. Jes, kiitos kaikille. Kiitos. Morjesta. Moro. Poika vaan, uunin piippu